Topi, viimeistä kertaa tällä erää HJK:n pukukopissa. Parikymmentä kuukautta täällä tuli vietettyä, niin jos nyt pitäisi spontaanisti nostella semmoisia muistoja ajasta HJK:ssa tässä kohtaa, niin millaisia tulee ensimmäisenä mieleen? No vaikea sanoa, että kyllä ne oli huikeat reilu puolitoista vuotta, mutta kyllä sitten tulee heti ne liigakapin pelit ja muista Haka-peli oli mun ensimmäinen peli Boltilla. Se meni hyvin sitten heti. Se oli hyvä. Ja sitten Lahti-peli tietenkin varmaan liigakapissa. Ehkä yksi nostalgisemmista peleistä, kun tuli 4 maalia tehtyä. Sen jälkeen sitten sai ehkä vähän nimeäkin rakennettua itselle, mutta onhan niitä tullut. Et kyllä mä sanoisin, että no, kyllä tuo Veikkausliigan voittaminen ja niinku euroihin pääsy ja kaikki tolleen, niin se oli niinku, sen voisi niinku sanoa, että se oli huikea. Kyllä. Ehdit saada viime vuonna aika nopeasti jo kesällä, sait kannattajilta oman biisinkin, niin millaisia ajatuksia se herätti silloin tai nyt? Kyllä se oli hauska saada. Mä muistin, se oli se Seinäjoen peli, niin mä hetken kuuntelin, että hetkonen. Mä kuulen Mikkelin tuolla ja muuta, ja se jatkuu vaan se biisi, ja se ei ollut mikään minuutin kerta, se on vaan 10 minuuttia jatkuvaa. Mä tosiaan, ai vitsi, että se on meikäläistä se biisi, kyllä se oli hyvä fiilis. Mä muistan silloin, kun sä tulit, sä sanoit, että sä olit fiilistellyt Bolt Arenan tunnelmaa jo telkkarin kautta silloin europeleissä. Ja sellainenkin muisto mulla on ekan Veikkausliigapelin jälkeen, kun Ruutu haluaa aina nopeasti yhden pelaajan haastattelua, niin halusi sut, niin sä halusit, pyysit, että voiko se jäädä kattoon, että eikö niillä olla nyt se show tuossa voittopelin jälkeen, niin millaisen vaikutuksen kannattajat ylipäätään on tehnyt suhun? On ne tehnyt tosi ison vaikutuksen. Mä vähän fiilistelin sitä silloin etukäteen, kun mä tuun varmaan HJK:n pelaamaan, niin tein vähän tutkimuksia, niin kyllä ollut huikeeta, että kyllä se niin kuin parhaat fanit ylivoimaisesti Suomessa, niin sen takia niin kuin, täällä on kivempi kanssa pelata, että on se kiva pelata, kun on porukkaa ja on tunnelmaa, kun sä olet tyhjälle stadikalle pelaas, niin kiitos vaan heille. Millaisia terveisiä sulla on heille tässä niin kuin loppukautta kohti? No että ollaan vaan, tuetaan sitä jengiä, että jo tiedät, että meillä on ollut vaikeita, niin kyllä niin kritiikki kuuluu, mutta sillä lailla, että tuetaan vaan sitä jengiä, niin se niin kuin, kyllä se boostaa huomattavasti sitä peliesityksiä. Jos meillä on huono peli, se ei välttämättä näytä siltä, mutta se on oikeasti tosi iso boosti. Niin pysytään vaan niin kuin, pysytään yhdessä, niin eikö kaikki mene hyvin. Juuri näin. Sä lähdet maailmalle. Niin kuin kovin moni lähtee HJK:sta nuorena pelaajana. Kuinka iso merkitys sillä on ollut, että sä oot täällä saanut elää arkea Perpan, Jugin, Joonan, Nikin, JNE kaltaisten kavereiden kanssa, jotka on siellä maailmalla aikaisemmin ollut? No tosi iso vaikutus. Se nyt oli niin kuin yksi syystä, miksi mä tänne tulin. Että niin kuin opin heiltä ja saan niin kuin kokemusta tosi paljon ja kasvan ihmisenä ja pelaajana. Niin tosi iso vaikutus ollut. Että niitä on kyllä tullut opittua aika paljon. Ja että se Perpa nauraskeli joskus viime vuonna, että mulla on kaikki kuraa vielä eessä. Kun se jätti silloin ohi, niin sanoi, että mulla on kaikki kuraa vielä eessä. Niin, kyllä. Ei muuta kuin kohti kuraisia aikoja. Kyllä, kiitos. Kiitos kaikista, Topi, ja menestystä reissuun. Jes, kiitos.